Moi, mä oon Pekka Haavisto, Vihreiden kansanedustaja. Ensimmäinen duunipaikka ravintolan tiskaajana ja pullakuskina. Et ikinä usko, miten paljon sokkeloisia porttikäytäviä Helsingissä on. Nuorisotyöttömyys on yksi aikamme kovimpia haasteita. Nuorten ensimmäisten työpaikkojen luominen on avainasemassa sen ratkaisemisessa. Jos minut valitaan eduskuntaan, lupaan ajaa nuorisotakuuta, pienten yritysten työllistämisen helpottamista, kehua yrityksiä, jotka työllistää nuoria. Haastan kaikki vihreät eduskuntavaaliehdokkaat antamaan oman lupauksensa.